No niin, tervetuloa Kapojen ekalle YouTube-videolle. Ollaan täällä Juankosken frisbeegolfradalla ja tilattiin Henkan kanssa Kingiltä mystery boxi setti ja meikäläisellä tuli Firebirdia MD1, puttaamisen P2, Discraftin Force ja Prodigy A5. Mitäs sulla Henkalla? Mulla oli Halostar Rollo King of Diski, Hades Espi, FD C-Line, osumadiski Husky ja sitten Pure. Ja näillä vielä kiekolla lähdetään haastaa ja täällä aina kesäisessä ilmassa ja valoisuudessa. Ja meillä on Eetunkaan pikkukiritykset tälle talveen ihan vaan, että vittumaista olisi. Niin tämän Skaban häviäjä niin pelaa koko toukokuun, kaikki kierrokset kisoineen muineen, niin muovikassilla. Joo, toivottavasti en häviä, nimittäin tuo Tarinalaakson kauden avaajaskisa niin olisi ihan veikeä pelata muovikassilla, mutta katsotaan miten käy. Ja minä hävisin meidän viime jyly-haasteen, niin mä joudun kuivaamaan Eetun kiekot edelleen. Et siitä ehkä kohta päästään pois. Kyllä. Melkein pönttä. Oispa ollut komia aloitus. A5:lle lähdetään. Tiukka leijappi. Joo, paaria pelataan vaikka keväällä onko. Nolla lämpöllä niin päivän ensimmäinen tämmönen. Sitten ihan miten haluaa sanoa, että joko on niin hyvä tatsi tai sitten on niin narun käsi, että ei saa kiinnittää. Ääkkeellä tätä, että on viikon ensimmäinen pukki. Hohon yläpörsä. Heti ottaa. Joo. No onneksi on tuo pörö alla, niin saa vähän. Ihan kameraa varten feikkasin tuon. Hei, oliko tuulikortti mulle tuo äskeisen heitto? Hirveä tuuli. Joo. Etusormi tyyliin halkas. Joku 15 metriä. Enpä oo ikinä ennen tuohon puuhun heittänyt. Joo, tuossa on siis tii, niin ei tässä niinku... Joo. En tiedä tuliko negatiivisia metrejä, mutta ainakaan eteenpäin meni. Mutta tästä on hyvä, että leijappi tähän sivulle aukeaa vähän tuo käppi enemmän ja sitten lähdetään painamaan taas. Se onkin muuten aika alivakkaa. Mikä tuo kiekko oli? Se oli se Hades. Joo. Okei. Okay. En kyllä tiedä missä kulmassa heitin tai muuta. No, nostopoki. Mielettömällä tavalla. Ottaa kiinni. Tärkeä. Kutosväyllä 120 metrinen alamäkke. Joo. Oli vähän. Mene läpi sieltä. No. Ei ihan. Joo, paarille. Pieni luikastus. Luikastus ja vänkiä. Väylältä. Reuna ees. Kyllä se vähän pokille haiskattaa. No, toivottavasti nämä heittojen laatu ja videointilaatu ja ylipäätään laatu paranee niinku. Jos vertaa ensi kesää tai paranisi edes vähän edes tällä videolla. Kunhan muistaisi jaksettaisi tehdä, että Niin. et sä mennyt ku 4 vuotta aloitellut tätä edes. No parempi nyt kuin ei milloinkaan. Tai en tiedä. En tiedä kyllä nyt. Olisi ehkä jättää.
Mene. Ui. Pure on kyllä ihan... Jos jotain positiivista, niin pure on toiminut. On toi hyvä. On mä sitä joskus tainnut heittääkin. Suora putteri, niin samanlaisia. Jaa. Mä tain ottaa vähän reliefiä. No. Joo. Okei. Jäi. Siihen on totuttu tänne. Antaas rokki. Joo, ollaan välissä 7 aloittelemassa. Tulokset on tällä hetkellä että Eetu +4 ja Hinkka evenissä. Että Joo. Tätä tahtia niin... Muovikassi pitäisi olla ja... No se on onneksi valmiina siellä, että ei tarvi ainakaan ostaa. Niin. Ja ei kestokassi just. Muovikassi. Kyllä. Niin kuin PDK-kisoihin saat ottaa 2. 2. No niin. Toiseen... Saa. En minä nyt vielä sano, että mä oon voittanut. Että pitää olla vaihtovaihteelle kuitenkin. On se. Joo, se on varmaan nosta. FD Fore. Se on toiminut. Siinä oli aika vakkaa profiili. Joo. Mulla oli joskus tommonen pinkki noita ensimmäisiä CLA FD:tä Ruotsin tehtailta, mikä oli ihan niinku fire. Ei toi niin vakaa oo, mutta hyvä on. No niin. Vähän lyhyt ehkä, mutta on putilla. On tuommoinen 8 metriä ja 6 perseessä. Kyllä. Näin. Kyllähän tässä nyt semmonen selkeä niin kuin Kiekko Kingin tiimietu on. No on. Niin siis sehän takia sinä oot tällä hetkellä voitolla. Pojat on noitunut nuo minun kiekot toimimaan vähän paremmin. Olipa hieno putti. Tärkeä. Olipa hieno. Tärkeä. Antaisin fistpumpin, mutta en anna. Joo, kilpailijoitahan tässä ollaan. Kyllä. Se on tärkeää, pitää sitä pahaa verta yli. Siitä nostellaan. Mene vaan koriin. Mitä jätin lyhyen? No. Rulla ulos. Rullas. Se on varmaan lyhyt oikeesti. Hankala Sanna. Mentää ollaan niin kohta joulukuussa. Kyllä, vähän eri kuin viime talvi. Säätiedotuspa kauniit pojat. Ei osu. Oi. Ei mennyt kaakaopentti. Yllättävän hyvä. Vähän korin päältä. Tuu vielä joka kiesi muovikassilla. Ai että. Ei vittu. On niin hyvää. Siis ihan sama, voittako vai häviääkö tässä, niin se on niinku... Joo. Ja siis miettii siis ylipäätään se, että mitenkä paljon kyselyä tullut, että missä sun päki on. Niin, PDK-kisoihin siis. Joo, mutta hei. Ei ollut hirveä. Siellä ollaan. Rullas tuolta rinteestä alas. Kyllä. Ja niin oikeesti siitä korin päältä. Päältä suurin piirtein. Välillä kuivataan omiakin kiekkoja. Ei kannata. Päättämärillä kiekolla. Parempi grippi. Nuu. Vain tämmönen pieni bagin arvostelu, että tämmönen Squatchi uusi, mikäs tää olikaan, Lore 2.0, niin kestää ihan hyvin tätä keliä, pohjaa ja niin poispäin. Tämä ei ihan nyt niinkään 8 välin jälkeen. Et siis niin kiekot sisällä on parempia kuin tämä laatikko. Että laatikko kannattaa laittaa vaikka hyllyn päälle, ei niin ole välttämättä niin bagikorvike. Voi tulla uutisena jollekin. Mutta... No niin, ja heti perään restin pepperoni, se levisi kokonaan. Ja muistakaa, ei roskata radoilla. Joo. Se palveli ihan hyvin. Tälleen 8 päivää. Joo. Jaha. Kerrankin jossa. Pirun hyvä. Jaa. MT1.
Vähän suotuisa osuma, ettei mennä tonne mörriin. Pienet väpäätykset. Joo, oli. Ai, hyvä ajo. Hyvä ajo kuitenkin. Ihan hyvä. Tuleeko kalkkuna? On kova. Ei voi hirmu kovaakaan heittää. Ei tossa tuli. Ei osu. Onko taas? Lyhyt se on. Onko lyhyt? Okei. Ois ollut hyvää ilmanlaatu. Boksia kyllä. Herra jumala. Osuuko 4 vai 5? Varmaan 5 kertaa. Meidän käy käntsi. No ei nyt ihan niin paha. Oliko nyt kuollut? Etu jäi metsään. Tää osuu varmaan tuohon ensimmäiseen puuhun. Ossu jos osuu. Vielä mitään. Mä katsoin, ettei se auttiasti paina, mutta... Hän ruppee jännittämään. Henkka on -4 ja minä oon +2. Joo, hyvin toimii kyllä kiekot. Kiekot ei siinä. No kai nyt jengi tiimissä on. FD. Vittu vähän, taas on semmonen FD Fore tuolta. 45 metriä Niin. toimittelulla. Sulla on vähän niinku laajempi kattaus noita kiekkoja. Mulla on 2 aika samanlaista väylistä. Tää on kyllä vakkaa ja tuo sille alivakkaa. Kyllä. Ja distance raippa. Sanotaan minun pelille niin. Me ei mitään kysytty Kingiltä, me ei mitään sanottu ja me valittiin arvalla nämä laatikot. Kyllä. Niin silleen niinku ihan hauskasti osuu. Mutta kyllä mäkin tätä nyt ehkä ollaan Torolla heittänyt tuolla petillä. Jotain. On mulla pihti. No ei osu puuhun. No vähän totta. Ei huono. Ammutin. Haaskako semmosella vaan niinku rannennepyllä heitellä. No se on nostolla. Se on nostolla. Tääs olla. Come on. Tossa on just toi tiellä, niin mä laitan sen pikku noston tosta. Ai. Nää on tässä. Minä siivoilen tosta pois. Kokeillahan sitä Fore 104 metriä. Pääsee edes puoleen väliin, niin se on. Aika hyvä. Tommonen 80. Se kumun päällä. Flättinä tuo sillä syömähammas eteen. Kyllä. Joo, mä yritän ristyä tästä vähän vasemmalta. Pikkusen lipauttaa. Toivottavasti. Vähän enemmänkin. Oi. Nyt tuli muuten lukua. Tuolla on Henkka ja... Siellä olisi kori. Katsotaan. Voi vittu. Rollo taivas, Antsa. Nyt on. No, ei huono. Aika hyvä.
Ui, olipa hyvä runi. Tuo tuuli nousi. Tosi hyvä. Minun kuvakulmasta näet. Joo. Oli ihan menossa. Joo, Metsi ottaa tällä hetkellä lukua aika pahasti. Äskeinen runikin meni pitkäksi, että tässä on 5 heittoa ero, niin Eetu saattaa paaralla ottaa nyt 2 tai 3 kiinni. Kori on tuolla. Missä Eetu on? Tossa on ohi. Ai, mut jättitesteri. Saattaa ottaa poki. Voi jumalauta. Oli aika iso putti kyllä. Nää vähän liekitin, että jättäis ehkä bogiin, mutta Ei kannata semmosia. Ai. Hetkinen, mullahan lähtee tästä tupla. Joo, tupla. Onko 3 swing? On kuule melkein tasapeli käytännössä. Se on aika lailla. Ei vittu, ihan nuhane. Ei ollut mitään yhteistä tuolla puttaamisen kanssa kyllä. On kyllä hyvin käsikirjoitettu tämä video, että melkein tasoihin päästä. Joo, tää on kyllä aina siis meidän vetsipeleilläkin. Niin se alkaa aina se lietsona joku 8 välen jälkeen. Ai jo johtuu 4. Peli on jo selvä. Silleen huuhella ollaan 16 väälää jäljellä. Niin meillä tulee 5, 6, 3 stroke swingia aina kierroksessa. Ai. Tuota. Katsotaan. Laaditaanko kiekkoja arvontaan. Vesiskipille. Molemmat heitetään niin. Yritetään ainakin. Yritetään. No ei ollut vesiskippi. Mä en tiedä pitääkö tosta nyt antaa rankkua. Äijä nössöili kiekon nostolla. Niin se lähti kyllä ihan hyvin matalana, mutta sitten... Niin, joo. No. En mäkään tiedä osaanko näyttää heittää. No. Saatko video? En. Niin kuin sanoin, niin joku heittää perseelle. Oli aika lähellä. Vitja, että oli akrobatia. Mikä tasapainotus? Tää on aika alivakkaa tää kiekko, niin tää saa semmonen supermatala tiukka hyssy. Niin osaa ehkä heittää semmoista. Ei se ihan vesiskippi ollut. No vesiliuku. Niin, Vesijääliuku. vesikuut rolli. Joo. Jääskippi. Kylläpä tuuli vei. No. 7. No avaus. Se periaatteessa oli skippi, kun se kippasi tuota maasta, mutta ei se kyllä jäästä skipaan. Mutta 3 kertaa heittänyt tämän päälle ja aina ollut autissa, niin nostopörö. Teleppa. Äijä meni ohi. Voi jumaleis. Tapahtumia. Perussulaminen. Taas vähän tuollainen babyhyssä, niin ei oikein tehnyt mitään. Ihan hyvälle paarille. Oi. Ei tarvii enää niinku dance battleksi laittaa. Nää. No, varmaan. Tällä yhtä kiekkoa köyhempänä. Niin me lähdetään haastamaan.
tää kyllä reväällä tämän päivän heikkotis on sulla on muutenkaan sen puolella. Olipa kivaa lento tuossa haskissa. Ihan pillisuora. Joo. Vähän on mörrin poikasta. Vähän on mörrin puolesta. Kun pääsee drinkkiin, niin kaikki hyvin. Eiku ruu. Oho. Olipa hyvä stoppi. Nimittäin menossa 30 pintaa. Vielä pääsee puttaamaan. Ai ai. Joo. Ihan prööputilla. Joku tämmönen 15. On vähän tommonen ahas. Tossa on tommonen emäsuoro. Sehän osuu noihin puihin. Tosta semmonen safety fore. Valintoja. Niin. Nyt se joutuis vähän kirimään. Minun viereen. Se osuu siihen puuhun. Tulla päälle. Ei osu. Jaa. Pari puttia. Joo. Puttiskapaa vielä. Jep. Tähän välille. Mä asun varmaan tähänkin puuhun. Ei, tää menee kori. Aivan haaraputti. Ihan puhu. Olipa hyvä. No oli se ihan kohteessakin kyllä. Ei ollut niin tuuri tai mitään oikealle ketjuihin hyssässä. Niin ihan ansaittu. Nyt oli ehkä vähän liukasta. No, ei se mitään. Pistetään peliin jänne. Ai. No näin. Mitäs niinku naulata? Kuvataan nyt vielä. Ei kuvata. Kovempi. Ei oo peidää ohi. Vähän pitkäs. Oi. Vähän mingillä lailla. Oli hyvä. Jäi kyllä testeriä vielä. No minulle jää koko 20 puttia. Voi jumalauta. Mikä putti? Joku 15. Kylläpä ne nautiskellaan. Aika elu. Joo. Se on nyt naulattava ja vielä otettava yksi stroke sitten. Ai. Vippiä väri. Ai et. Näin se kääntyy. Se oli siinä. Täällä kyllä ottaa kiinni. Joo. Pääsin ehkä pälkähästä pikkusen. Olen jo henkisesti valmistautunut siihen, että mietin tuossa kierroksella, että minkä kassin sitä hommais, mutta tämmöstä tällä kertaa. Näin perseen. Joo, kyllä ylpeys kävi lankemuksen edelle jälleen kerran ja muovipussilla pelataan toukokuu. Kyllä, ja kaikkien kommentojen kesken niin minä laitan kaikki muut paitsi Fireen plus Fireen tilalle jonkun kiekon, niin pistetään jakkoon. Ja kommentoi. Nää omat kiekkoni ja jotain muuta
niin sitten TikTok ja Insta seuraajien kesken. Näin. Kiitos kun katsoit. Seuraavan kertaan. Moro! Hei hei!